Moi. Moi. Tulit hyppää tandemi. Näin kävi. Miksi? Sain lahjaksi inkat. Ah. Inkalla. Mut ihan hauskaahan se kuulostaa ihan mukavalta puuhalta. Pääsee lujaa menemään ja kattelee kivoja maisemia. Jännittääks yhtään? Ehkä niinku silleen semmoselle innostuneesti. Ei silleen niinku että epäröissä. Sillä tavalla jännittäis. Hyvä. Palataan asiaan vähän korkeammalla. Katsotaan mitä sit mieltä. Thank you.
Ja ensi hetken tunnelmat. Joo, hieno homma. Aika vauhdilla tultiin ja oli aika vaikea hahmottaa sitä, että mihin suuntaan menee, mikä on ylös ja mikä on alas ja mikä on oikea vase ja milloin mennään kovaa ja milloin mennään eteen taakse. Se oli vähän hämmentävää. Kyllä siihen varmaan sit ajan myötä tottuisi, hahmottais vähän. Ihan hyvä, että ei ole itselleen ohjaamassa. Ei olisi löytänyt kotiin. Onneksi olkoon.